Taas. Moi. Eli täällä on Pikkukekku. Ja joo, jälleen kerran minä, Vane, kuvaan. No me tehdään aika usein sille, että mä kuvaan ja sitten Tiita höpöttää tuolla taustalla. Joo, ja me tällä kertaa aiottiin pelaa Movistar Planettia. Mä en siis enää hirveästi, niinku mä en enää pelaa sitä silleen, niinku Lanilani. Niin, mutta siinä on niinku joskus kiva sitten vaan käydä siellä. Niin se on joskus sille ihan kiva käydä. Sitten tehdään niinku aika lailla erilaisia sellaisia pelivideoita, että niinku, me ei niinku hirveästi pelata tätä silleen ihan hulluna. Et älkää sit ihmetelkö. Mulla on tähän käyttäjä. Mut sitten mä en niinku käyttää usein. Mä teen silleen niinku aika usein niinku uusia käyttäjiä aika paljon. Sillä että mä tykkään tehdä sellaisia. Valjalla on vaan 1 miljoona käyttäjää vuosi. Mut mä en silleen hirveästi niinku tykkää silleen. Kun mä oon vähän kyllästynyt tähän. Joskus pienempään mä tykkäsin, mutta en enää. Ehkä silloin kun me oltiin joskus 3, niin me lanittiin tätä koko ajan Movessa. Joo, ja me sit vaan lähetellään Tildasin kanssa. Ei Tildan kanssa. Tässä chatissa näitä viestejä. Ehkä joskus saattaa sit niinku tulla suullisestikin, mutta Joo. ajateltiin nyt, että ei ihan joka videossa ei ehkä puhuta. Jos on niinku mahdollisuus niin tälleen. Me niinku lähetellään chatissa aika paljon. Haluatko se miltä näyttää? Joo. Ja koska täällä Moves ei nyt ole sille mitään tekemistä, ja varsinkin kun meillä on eri käyttäjät, niin meidän pitäisi niinku, me ajateltiin, että me voisi vähän niinku katsoa jotain vaatteita yhdessä. Ja siellä menee niinku tolleen. Mä pyydän sua. Mä pysin jo. Niin, eli onks mä nyt sunkaan tässä on? Kiva, hello. Hei, pistää samat vaatteet. Ai niin, chatti. Mennään Tanak. Juu. Paljon sä häippät? En haipannut. Mun näköis häippää. Ai, mä asun vieressä. Ora. Kysy sua uudestaan. Voin mä kysyä sua? No, joo. Kysy vaan. Jee! No niin. Mulla ei näy yhtään, että sä bukisit. Joo, mä tiedän, tässä ottaa joskus vähän. Joo, no, mä en nyt tiedä, tää ei ehkä ihan. Mä otan ihan ekaksi mun kaikki vaatteet pois. Älkää sit kattoko mun
Joo, tää on vähän. No niin, eli jos te näette nyt nämä chattiviestit, niin joo, me päätettiin, että me puhutaan. Joo, koska te ootte niin iloisia, kun mä rupean pälättää taas. Joo. Mistä sä ton paidan hankit? Kun mä et tonne paitoihin, niin täällä ylhäällä valikko, niin mä kirjoitin laitoin päällysvaatteet. No siellä sitten oli. Tossa. Toi on aika kiva. Mulla näkyy vieläkin, että sä oot pue. Mulkin näkyy, että sä et. No mut, ihan sama. Tää on aika kiva, minkä sä pistit. Ai se, Kultainen tai se. joo, oota, mä laitan jotain. Mut mä ehkä värjään sen ei kun en mä tiedä. No valkoinen. Joo, valkoinen. Tai sit tää, Tavallaan pinkki vai mikä se oli? niin Tuu värjää mulle kiinni. se, mun sanoi. Oota, onko se nyt toi? Ai tää. Ei kun siinä vieressä. Se. Näin. Oota. Sulla on eri sävyt kuin mulla. Onko? On. Tai sit se vaan näyttää siltä. Ei kun sulla on eri sävy kuin mulla. Mulla on kyllä ihan varmasti toi. No okei, otetaan joku valkoinen tai tollanen. Ai valkoinen. Niin, koska... Oota entä musta? No ei ehkä musta. Ehkä paikalla. No. Se paidan toi alaosa, se voisi olla musta. Musta. Ja sit toi paita. Sekin voisi olla musta. Joo. Näin. Mä lisätän ehkä Toikalle, mä en tiedä, vai ostaisko. No, kyllä mä ostan, toi on niin halpa. Oota, mä katon ne. En. Mä lisäsin se Toikalle kanssa myöhemmin ostaneemme. Ai sen paidan. Okei, mäkin sitten. Vois mennä kohta kerään rahaa vähän. Jep. Tuu kattoo. Tai oota, tääkin on sille ihan... Tääkin on sille ihan hieno, jos se olisi vaan eri värinen. Toi huivi tavallaan sille on mun mielestä ihan kiva. Pane, onko sulla tää? Mikä mulla on nyt? Ai mikä? Tää. En mä tiedä, oota. Koska mä oon ostanut sen jo kerran. Ai mikä? Se, Monelle sivulla se on. se on aika sinne ekana. Ei kun se on siellä. Se on, ota myös sinne teepaidat ja topit. Ja sitten meidän niin toi mut vaan valkoisena. Ai kokonaan valkoinen. Niin. Tää tulee aina eteen. Tuollakin on valkoinen. Sori, mä otan nyt tän pois. Hyvin, mä vaihdoin sen väriksi vahingossa vihreä. Hyvä. No
Mä muistan, kun mä olin vielä aloittelija, mulla oli pinkkivihreät paidat, kun teki vaatteet hyvin. Ai tuu kattoo, ai tämmönen. Pistä mä ton Toikalle. Like? Öö. Tiedätkö tän tällainen, sieltä teidän paidat ja topit on tää. Tällainen, jos on Oon mä käyn kattoo. Mä lisään teille Toikalle. Monenne sivulla se on? 5. Minkä väriseksi? No ihan se, mikä se nyt on. No mä ehkä muutan sen niinku raitaa. Mut sit näkyy tuolla ylhäällä se keltainen. Ainakin mulla näkyy. Vaikka mä vaihtaisin sellainen. Ylhäällä keltainen, ei mulla ainakaan. Ei kun näkyy vähän. No joo, ehkä sellainen mikä se oli. Mä lisään sen Toikalle. Katoksa siitä samasta nytte? Joo. Tää on ihan kiva. Tää. Silleen. Mä sanon. Toi. Mut. Hii. Tidididi. Valkoinen. Mut meniks sulla jossain 50 € maksua paita? Mikä? Oota, kun menee eteenpäin. Ai eteenpäin. Niin. Joo, vielä eteenpäin. Ton. Mulla on toi, ei olekaan. Tää on ihan kiva. Toi, mä muutin sen värin kokonaan muistaakseni lisäsin Toikalle. Vaikka mä olisin kyllä voinut ostaa sen nyt, mut. Senhän voi ostaa ihan helposti yhtäkkiä. Niin, no. Onko se sun nyt päällä? Ei, mut. Mä lisään se Toikalle. Mäkin. Mä käyn ostaa nyt sitten myöhemmin. Sama. Monenne sä oot? 16. Tääkin on ihan kiva, eikö sutkin? Oota. Mä tuun 16. Ai mikä? Ai tää vippien. Ei kun. Toi. Ai tää vippien. Ei kun toi tämä. Mut Ai. vaan toi takki mustaksi ja toi paita valkoiseksi. Eikö se ole aika kiva? Joo. Tää ei ota. Mä pistän sen ehkä Toikalle. Tai sille on toi sille ihan kiva, jos sen toi takki on se mikä se oli ja sitten valkoinen paita. Mä pistän ehkä mustaksi. Okei, nyt katsotaan. Tai Mä menen kattoo ehkä jotain housui kohta. Mäkin sit. Mennäänkö nyt kattoo? Joo. Mitä housuja sä katot? Niinku. Mä katon ainakin housui nyt. On nämä. Sano sit, jos joku kiva löytyy. Juu. Tuu kattoo. Okei, oota, ihan pikku hetki. Ne on aika söpöt, kato. Nois on nalle tai koira. Oi.
Joo. Joo, ei. Joo, ei. Ei. Mulla yleensä kestää kauhean kauan shoppailussa. Onks sul nää, kato? Onks sul nää valkoiset? On. Mä ostan ehkä ne, tai Okei. pistän ne Toikalle. Okay. Oho, ja housuja. Mä tykkään enemmän kaikista farkuista kuin sortseista silleen. Mm. Mulla jää silleen aika paljon varmaan Toikalla, niin ehkä mä menen kohta kehän rahaa sitten. Sama. Mä menen nyt kerran rahaa. Ok. Mä ostan ehkä jonkun näistä nyt. Minkä näistä ostais? En mä tee mut niitä, kato. Nää on näin kivat. Joo, vai Ja nää silleen. paitsi jos olisi valkoinen väri. Näitä pystyy vaihtaa. Otetaanko noikin? Vaikka meillä on kyllä sen tyyppiset silmut silti. Joo, otetaan. Mä otan ainakin. Mä käyn nopeasti. Voiko Toikalle lisää niin paljon kuin haluaa? Musta siellä on joku raja, mikä siellä saa olla, oliko se nyt 12? Mulla on varmaan kohta 12. Mä kato missä mä istun. Mä en ehkä osta niitä housuja ihan nyt, koska kun meillä on jo sen tyyppiset, niin ne vois ostaa vaikka vikaksi. Niin. Mä ostan ainakin sen 50 € maksavan paidan nytten. Hevonen, mulla on idis. No. Tehdään molemmille luukit ja pidetään niitä päällä. Okei. Okay. Haluuks sä? Joo. Okei. Mä ärsytään tänne automaattisesti päälle. Tehdäänkö nyt vai? Joo, mä oon menossa tekemään sulle. Ok. Mäkin sitten. Ai niin, mä unohdin, että me vielä kuvataan. Mulla on sit ihan sairaan vähän noit vaatteita. Koska mä en oo kauheasti shoppaillut sitten. Joo, ei vaan. Ja eikö sä ajatellut osa niillä? Joo, mä oon antanut melkein mun kaikki. Ja mä en oo pelannut kauhean paljon. Mut mä ostan kohta varmaan ne.
vein sulle. Okei. Tää on just valmiiksi. Mä käyn nopeammin huomioon. Joo. Mun selkä lepää. Mulle ei näy, että sä olisit tehnyt mulle loogia. Mulle ei näy, että sä olisit tehnyt mulle loogia. Okei, mä ootan. Mä jaan sen. Jee! Päivä 15. Päivä 15. Nyt mä meikähän ehkä rahaa. Joo, mä tuun mukaan auta.
Pitkä tää on. Ai niin, mehän kuvataan. Sori hei, kun mä laulan. Okei, no ehkä me voitais lopettaa. Hei, kiitos kun katsoit videon. Joo, jos Tykkää jos katsoit. tykkäsit, kommentoi ja Jos tilaa on tietenkin huomattavaa. kanava. Ja älkää disliketkö, kiitos. Ja disliketkää, jos ette tykkää tästä videosta, niin kun ette varmaan tykkää. Mut hei, me nähdään seuraavassa videossa. Oota. Tykätkää, jos tykkäsitte. Ja kiitos, jos katoitte, jos edes katoitte. Niin ja moikka! Moi.